näin siinä. No niin. Täällä huomaa, että oot Ilja täällä aika isossa mainissa, kun kaikki haluaa tulla moikkaamaan. No joo. Oma aikansa kun pelaa, niin tietysti aina ihmiset tunnistaa. Palataan vuoteen 98. 17-vuotias Ilja Venäjä nousi eka kertaa pelaamaan KuPSiin. Muistatko yhtään, miltä silloin tuntui lähteä edustaa Kuopion edustusseuraa? No joo, kyllä semmosia niinku, tietysti siitä nyt on jo jonkun verran aikaa. Et ihan nyt semmosia kourin tuntuvia muistoja. Ehkä jäi se muista eka peli fiiliksen pukukopissa, kun oli menossa kentälle. Se oli tietysti semmoinen kiva homma. Ja ehkä enemmän jäi sitten itselle mieleen se toinen peli, kun sai ensimmäiset maalit tehtyä. Ja ne maalit kyllä on silleen aika tärkeitä itselle. Sä elät selvästikin siitä, että saa pistää pallon pussiin ja juosta kohti kulmalippua. No, joissain noissa, ainakin tuossa videossa, niin juoksin kulmalippuakin kohti. Mutta kyllä joo, että kyllä se maalin tekeminen on itselle ollut aina se, niin kuin se isoimman ja siisteimmän fiiliksen antanut juttu. Että kyllä se on ollut mulle se tärkeä juttu jalkapallossa. Palataan taas sun ensimmäisen Veikkausliigaan. Otteluun. Muistatko missä olit, kun pelaisit ensimmäisen Veikkausliigapelissä? No joo, Interiä vastaan Turussa pelattiin. Olosuhteet kentällä oli vähän erilaiset kuin nykyään. Nykyään siellä on aika komea stadion, niin silloin oli vaan toinen katsomo ja toisella puolella vähän semmoinen Kuopion keskaria muistuttava, vanha keskaria muistuttava mäen nyppylä. Angelo Sainz antoi keskityksen ja pääsi puskemaan siinä pelissä vielä maalinkin. Ja se oli tietysti ihan hyvä startti Veikkausliigalla. Nyt palataan ensi vuoteen 2010 SM-hopeita KuPSilla. Teillä oli todella hyvä drive silloin päällä. Mitä siinä joukkueessa oli erilaista kuin vertaa näihin muihin KuPSeihin, missä sä oot pelannut? No sillä kaudella niin oikeastaan kaikki meni aika nappiin. Et siinä ei ollut paljon loukkaantumisia. Oikeastaan ainut isompi loukkaantuminen tuli minulle silloin, kun oli jonkun vajaa kymmenkunta peliä poissa. Ja muuten pysyi kaikki ehjänä, pystyttiin pelaamaan aika semmoisella vakiokokoonpanolla. Ja sitten kesken kauden vielä vahvistukset osui nappiin. Ja siinä tietysti vähän semmoiset onnistumiset ruokkii aina itteensä. Ja se meni hienosti ja oli meillä loppukaudesta, niin täytyy sanoa, että oli meillä niin kuin tosi hyvä joukkuekin sitten. Myös alkukaudesta, mutta sitten vielä niiden tavallaan täsmähankintojen Oliver Risser ja Dudu tuli silloin kesken kauden ja joukkue niin kuin nousi vielä yhden pykälän ylöspäin ja me oltiin ihan oikeassa paikassa, että se ei tullut vahingossa se menestyminen. Hyvä. Lähdetään miettimään pitkä ura Kuopiossa. 13 vuotta edustanut Kuopion palloseuraa kolmella eri sarjatasolla, tehnyt myös Eurocupissa maalin. Mikä on se sun ykkösmuisto näiltä kaikilta vuosilta, kun sä oot pelannut Kuopiossa futista keltapaidoissa? No, pakkohan se on nostaa se 2010 hopeamitali, koska kuitenkin puhutaan tulosurheilusta ja puhutaan menestyksestä. Toisaalta sitten se 2000 vuoden nousu huuma ykkösestä Veikkausliigaa oli silloin pitkän tauon jälkeen, kun KuPS nousi takaisin pääsarjaan, ja se oli kyllä hieno fiilis olla mukana. Silloin oli hyvä fiilis olla KuPSilainen jalkapalloilija. Näitä on, hetkiä on niin, niin paljon, mutta ne on kaksi semmoista, mitkä nousee selkeästi esiin. Ja hienoa kuulla, kun muistelet, että sulla on kuitenkin kahdelta sarjatasolta sarja nousu. Et kakkosesta, ykkösestä liigaa. Ja sitten vielä on se SM-HP. Kunnioitettava ura Kuopiossa. Muutama vuoden pelasit poissa Kuopiosta. Mikä ajo silloin miehen evakkoon? No, kun sanoit tuossa, että on nousuja sarjatasolta ja sarjatasolta toiselle, niin silloin 2003 meillä oli tosi vaikea vuosi Kuopiossa ja sen tavallaan se 2000 nousuhuuma ja siinä oli semmoinen pieni boostikin täällä selkeästi Kuopiossa ja me ei oikein pystytty sitä KuPSin kanssa silloin hyödyntämään ja 2003 sitten tiputtiin sarjatasoa alaspäin ja itse mietin jalkapalloilijana, että ei ole järkevää enää lähteä pelaamaan ykköstä siinä vaiheessa. Sitten Pietarsaaren Jaro tuli siihen, siinä oli pari muutakin vaihtoehtoa, mutta Jaro tuli niinku tarjosi silleen jalkapalloillisesti kaikkein houkuttelevimman paketin ja selkeä rooli ja kaikkea. Okei, jälkikäteen se ei mennyt nappiin, mutta saman valinnan tekisin vieläkin. Et se oli siihen hetkeen niin analysoitu silleen, että se oli oikea ratkaisu itselle. Miten se nyt
sitten tähän loppuun, ennen kuin lähdetään matsia katsomaan ja päästään vapaaksi, niin kun mietitään, että nykyään on PlayStation-sukupolvi ja Xbox-sukupolvi tuolla, niin mikä on tuommoisen armoitetun maalintekijän vinkki näille nuorille pojille ja tytöille, jotka haaveilee pääsarjan jalkapallolle ja urasta? Mitä niiden kannattaa tehdä nuorena? No, pelata, harjoitella, mennä puistoon tai mennä mihin tahansa lähimättäänsä ja kuvitella se maali ja yrittää sitten miettiä, että mihin se pallo kannattaa sinne laittaa, että se pallo sinne maaliin meni. Mä en silleen pidä itteeni ihan niin huikeana maalintekijänä kuin voisi olla jotain Ismo Liuksia tai Mikael Forsseleita tai muita nostaa esille. Mutta samoja asioita, ne halu ja päättäväisyys siihen, mitä tekee, ja sitten se, että tekee paljon niitä toistoja. Tietää silloin, kun se paikka tulee, ettei tarvitse miettiä enää, että mitenköhän tässä nyt toimisi, vaan että se tulee niinku aika alintajunta. Se asia, kun on tarpeeksi monta kertaa se etukäteen kuvitellut. Okei, hei. Todella kiva, kun olit täällä meidän KuPS TV Liigaabi pilottilähetyksessä mukana. Mä toivotan sulle onnea ja menestystä tulevalle valitsemalle uralle, ja eiköhän me johonkin matsista kommentaattoriksi kesälläkin koiteta ainakin saada. No kyllä se varmaan onnistuu. Sovitaan jo alustavasti näin. Kiitos. Hyvä, kiitos.